Vastuu on mun mielestä sitä, että niin kun rakennetaan semmoista kulttuuria, että se tukee tämmöistä fiksua alkoholin käyttöä. Oikeastaan ensiksi pitää rakentaa se raami siihen, että sillä pitää olla, jos puhutaan nyt vaikka näistä päihteistä, niin pitää olla, yrityksessä pitää olla selkeästi kuvattu päihdeohjelma, siihen liittyvät päihdepelisäännöt, niiden pitää olla osa sitä arkea. Se ei riitä, että me kuvataan ne, jos me ei saada jalkautettua sitä sinne ihmisten arkeen, että meidän työntekijät on siitä tietoisia. Ensiksi pitää rakentaa tavallaan se, mitä se tarkoittaa meidän yrityksessä, tämä päihteiden käyttö, millä tavalla ja ylipäätään hyvinvointi. Ja sitten se täytyy saada ihmisille tietoon. Ja meillä se esimerkiksi tapahtuu niin, että se on kuvattu tosi selkeästi auki. Ja jokainen uusi työntekijä, kun tulee, niin hänen kanssaan käydään. Se on osa perehdytystä, että käydään läpi nämä asiat. Sitten toinen iso juttu siinä kulttuurirakentamisessa on se, että ihan jokainen firmassa näyttää esimerkkiä sen asian suhteen. Et ei voi olla niin, että on vain joku henkilöstöryhmä, kenen kuuluu toimia tämän mukaan, vaan se koskee ihan kaikkea. Ei voi olla niin, että me kannustetaan siihen, että käytetään alkoholia fiksusti ja näin, ja sitten me kuitenkin yhteisissä tilaisuuksissa niin kaadetaan sitä alkoholia saaveihin, ja sitä pystyy sieltä ottamaan aivan rajattomasti. Et henkilö, kellä on vaikeuksia sen asian hallinnan suhteen, niin hän saa sieltä helposti täysin vääränlaisen signaalin, ja silloin se menee ristiriidassa sen yrityksen niiden luomien päihdepelisääntöjen mukaan. Ja silloin kun ne on ristiriidassa, niin sitä kulttuuria ei voi rakentua. Tai kaikki palaset pitää olla mukana. Pitää olla se ohjelma ja runko, sitten pitää olla se toiminnan pitää vastata sitä, ja pikkuhiljaa se kulttuuri rakentuu sitten sen mukaiseksi, että se tukee sitä. Työpaikan yrityskulttuuri tulisi rakentaa sillä tavalla, että näiden asioiden esiin ottaminen olisi helpompaa. Tämä koskee monia muitakin ongelmatilanteita. Jos tällaisia one-to-one-palavereja koskaan järjestetään, niin se on hyvin vaikea ruveta niitä yhtäkkiä pitämään, jos yrityksen toimintakulttuuri ei sitä tue. Jos kulttuuri on sellainen, että tästä tulee uusi normaali, että näihin asioihin ei ollenkaan puututa tai niistä ei puhuta millään tavalla, se saattaa aiheuttaa aikamoisen negatiivisen vyyhdin ja koko tiimin tympäytymisen, ja sitten saattaa olla, että tiimi hajoaa tai hyvätkin työntekijät menetetään sen takia, kun kukaan ei uskalla oikein sanoa mitään asiaa, vaan kaikki joko hyssyttelee tai sitten ei välttämättä edes tiedä, mistä on kyse. Kaikille on asetettu tavoitteet. Jokainen tietää, että mitä häneltä odotetaan siinä työtehtävässä. Niin silloin on myös helpompi puuttua sen tyyppisiin tilanteisiin, missä hommat ei etenekään. Ja syythän voi olla mitä moninaisimmat. Siellä voi olla nimenomaan vaikka ongelmaa päihteiden kanssa, tai sitten siellä voi olla jotain ihan muuta. Siellä voi olla jotain orastavaa sairautta tai henkilökohtaisia syitä perhe-elämässä tai muita. Meillä pitää olla myös mahdollisuuksia auttaa matalalla kynnyksellä meidän ihmisiä, jotka painii erilaisten ongelmien kanssa. Ja meillä on esimerkiksi nyt otettu käyttöön tämmöisiä erilaisia huolichatteja meidän työterveystoimijan kanssa. Eli henkilö voi hyvin matalalla kynnyksellä käydä chattailemassa työterveyden ammattilaisen kanssa. Ja sitten samalla lailla oma kanava on sitten esimiehille, eli heillä on tämmöinen oma esimieskanava, missä voi sitten kysellä mieltä askarruttavista asioista, vaikeista tilanteista, saada asiantuntijan neuvoa myös tämän tyyppisiä. Ja sitten tietenkin sisäisesti myös se, että tulee tukea myös HR:n kautta mahdollisimman nopeasti, niin meillä on myös tämmöinen Ask HR-kanava, joka on todettu tosi hyväksi, että saat nopeasti apua ihan ihmiseltä, et botilta, mutta ihan henkilöltä. Voit chatata nopeasti ja siellä asiantunteva tiimi pystyy auttamaan hyvinkin nopeasti.